Mitä raikkainta lokakuista keskiviikkoiltaan, rakkaat suomalaisen jääkiekon ystävät, ja tervetuloa MTV-urheilun suoraan lähetykseen Helsinkiin. Nordenskiöldin kadun legendaarisissa puitteissa vastakkain tänään IFK ja HPK. Edessä joukkueiden kauden ensimmäinen kohtaaminen. Ansansa pääsee kiekkoon, Marlowe antaa paineen ja Mäkiaho Monen erosta päädyssä. Marlowe. Edelleen kanadalainen laukoo ruuhkaan, sinne menee 1-0 ja kyllä siellä on vahva maski Mark Sinclairin edessä, kun Winnie Marlowe lähettää ja IFK johtaa 1-0. Eveltä tuohon HPK:n hyökkäyskalustoon. Antonen pyörii laidassa, peliviivan kautta Bosk laukoo, putoaa siihen ja siinä irtokiekossa Teemu Rautiainen. Tasan 1-1. HPK tekee vahvan riiston hyökkäysalueella. Se on tuttua kauraa kiekkoa maalilla. Ja Teemu Rautiainen räväyttää tämän ottelun tasoihin. Hyökkäyspään aloitus. Mäkiaho ohjaa viivaa kohti. Sund, hänen siirtonsa kimpoilee ja sitten lähtee Olli Korhonen vauhtiin. Sund puolustaa, Korhonen tulee hyvin pitää myöskin tasapainon tilanteessa. Ja sitten lähtee Kiskisen laukaus ja maalin eteen Korhonen. 2-1, hei saa Hugo Alnefelt kiekkoa kontrolliin ja Kerho rokottaa, kun 24 sekuntia on pelattu ottelun toista erää. Olli Korhonen. Sinne jonnekin IFK ruotsalaisvahdin eteen varusteille syöttöpiste. Sitten HPK Joose Antonen hakee Nikkilän viivasta. Nikkilä pelaa päätyyn. Huttunen napaa kiekon itselleen. Tulee ja Nikkilä valmiina viivassa. Kiekko putoaa maalin eteen. Ja nyt lapiomiehenä toimii Miska Kukkonen. 3-1 HPK:lla räjähtävä startti ottelun toisen erän alkuun. 52 sekuntia nyt pelattu ja ensimmäinen karmea minuutti toista erää. IFK köysissä. Roope Westerinen ohittaa Ragnarssoni, tulee maalin eteen, Alnefelt torjuu 2 kertaa ja vielä tulee Ansans ja 4-1. HPK pyyhkii tällä hetkellä IFK:ta jäänrakoon. Maalin tekijänä Arturs Ansans. Ei auta Olli Jokisen aika lisäkään tässä tilanteessa. IFK on köysissä. Pela yrittää keskustaan. Mallo välissä. Skinnari. Nyt tulee HPK 4. Axel Skinnari. Lopunen ja sitten laukoo! Etukulmaan Olli Korhonen 5-1. Ja IFK pyörii siellä omalla alueella ja ihmettelee ja katselee mitä tapahtuu. Ja Korhonen lataa tämän illan toisellaan HPK:lle 5-1. Kisoissa, eli hän muistaa mikä se oli 95. Mutta sitten HPK on illan toinen ylivoima. Petteri Nikkilä viivalla. Siitä pamauttaa Vesalainen. Ja nyt lähtee sellainen laaseri, että HPK kuittaa tämän ylivoiman 6-1. Maalin tekijänä Kristian Vesalainen ja olihan paukku. HPK on illan toinen ylivoima onnistuu. Minämän laidalla. Sen jälkeen Somervuori kiekossa ja siitä lähtee nyt IFK on ylivoima kuntoon. Kiviharju viivassa. Kiviharju laukaus ja nyt on maski. IFK kaventaa 2-6. Se on Aaron Kiviharju, joka painaa sieltä viivasta ja nyt on laadukas maski. Pari sekuntia. Ja viimeistä aloitusta, kun tässä nyt leivotaan sitten. Päivärinta vastaan Hartikainen. Ja vielä Päivärinta vie tuosta taustalle. Eronen panttaa kuitenkin laukausta ja se homma on siinä. Summeri soittaa ja HPK hakee todella upean ansaitun vierasvoiton tänään Helsingistä.